No niin, Videospace-kanavan Scream-viikko saa huikean päätöksensä, kun nyt tulee tämä Scream 7 arvostelu. Ja koska Scream 7 on ensi-ilta-elokuva, niin tämä arvostelu tehdään tällainen spoilerivapaasti, että ensin kerron vähän mietteitäni tästä kyseisestä elokuvasta ja kannattaako se mennä katsomaan. Hieman tapahtumia puidaan, mutta ei liikaa. Ja sitten annan spoilerivaroituksen ja sen jälkeen mennään vähän syvemmälle näihin tapahtumiin ja kerrotaan yksityiskohtia, jota jos pelkäät spoilereita ja jos haluat mennä tämän katsomaan, on ehkä viisasta pysäyttää se siinä spoilerivaroituksen kohdalla sitten ja tulla myöhemmin katsomaan loppuun, jos tämä elokuva todellakin sinua kiinnostaa. Mutta nyt sitten Scream 7 ja ihan ekana, niin missä on apassi? Tampereella oikeasti oli ensi-ilta-elokuva. Mä voisin kuvata, että tämä on aika odotettu elokuva, niin meillä ei ollut täällä kuin yksi näytös ja se oli perjantai-ilta 20:30. Ja se ei Apassille käynyt, koska hänkin on nykyään työmies ja muutakin menoa siinä sitten, niin ei päässyt katsomaan. Ja sitten taas lauantai ei käy mulle live-hommaa ja sunnuntai nyt ei käy mulle, koska silloin on Kill Bill Whole Bloody Affair, sitten tulee 5 tunnin näytös, melkein 5 tunnin näytös, joten se olisi mennyt sitten ensi viikkoon, mutta guess what? Apassilla on silloin aamuvuoro, joten se ei käy sitten, joten se olisi mennyt sitten seuraavaan viikkoon ja se nyt on vähän, ei nyt sovi tähän aikatauluun sitten, koska tää on kuitenkin ensi-ilta ja mä tykkään saada näitä ulos sillä lailla, että se on ajankohtaista sitten, niin sanotusti freesiä sitten, joo. Mutta nyt sitten mennään ilman apassia ja antakaa minun kertoa Scream 7 elokuvasta. Tän on siis ohjannut Kevin Williamson ja tämä on Kevin Williamsonin toinen ohjaustyö. Ja jos en nyt ihan väärin muista, niin se aikaisempi oli 90-luvulta se Killing Miss Tingle tai oikeastaan Teaching Miss Tingle. En ole nähnyt PG-13 tämmöistä vähän Scream-tyylistä huttua ymmärtääkseni. Ja mä vituttiin silloin joskus, luin Gorehoundia, niin, että että liian raaka, ettei saa sanoa Killing Miss Tingle. Että pitää muuttaa tää, että se on Teaching Miss Tingle ja muutetaan muuten ikäraja ja sitten leikataan sillä, että se on PG-13. Niin hyvä tulee. No joo, ei ole kattonut ikinä eikä tuu varmaan ikinä katsoa. En tiedä, kertokaa kommenteissa, onko se mistään kotoisin. Mutta sitten tähän palaa sitten myös Neve Campbell, vanha sotaratsu Sidney Prescott, jota Ghostface on terrorisoinut nyt jo 30 vuoden ajan. Ja se muuten täytyy huomauttaa tässä vaiheessa, että tämä oli ensimmäinen Scream-elokuva, jonka katsoin nyt sitten Scream 2 jälkeen elokuvateattereissa. Totta kai nyt nämä kaikki tuli katsottua, kun me tehtiin Apassin kanssa se maratoni, eli ne muuten kannattaa katsoa ennen kuin me tästä yhtään pidemmälle, jos et ole vielä niitä nähnyt. Ja niistä kommenteista, mitä me siinä videolla vedettiin, niin varmaan voi päätellä, että Scream-elokuvasarja ei ole yksi mun suosikki slasher-sarjoista tai minkään kerran suosikkisarja kyllä. Ja hei, huomatkaa nyt taas, siellä tuli vähän sellaisia kommentteja, jotka oli närkästyneitä tästä meidän kommenteista, niin mä haluan teille sanoa taas, ja kerrotaan nyt taas tää, että nämä on vaan meidän mielipiteitä, ja siis se on ihan täysin ok, jos Screamit on sun suosikkielokuvia, niin sille ei mitään vikaa kyllä, mutta ei me voida toista mielipiteitä selittää näissä videoissa, joten Videospace Vilhon tai Apassin mielipide ei se edusta mitään ultimaalista totuutta kyllä sitten. Kaikki saa tykätä mistä elokuvista he haluavat sitten tai olla tykkäämättä sitten. Joo. Sitten myös palaa ruutuun Courtney Cox, joka on Gale Weathers, ja tämäkin daami on sitten taistellut Ghostfacea jo sen 30 vuotta, että kyllä daamit alkaa olemaan kyllä jo ikädaameja sitten, ja ei siinä mitään, mutta kyllä, että vieläkin jaksaa kyllä Gale Weathers toimittaa uutisia, se on jotenkin arvostettavaa se kyllä. Joo, sitten edellisistä elokuvista palaa tää Mason Gooding, joka näyttelee Chad Meeks Martinia ja sitten Jasmine Xavier Brown, joka näyttelee hänen, onko se sisko nyt sitten varmaankin, Mindy Meeksia sitten, vai onko nämä naimisissa? En mä muista. Siis ihan täysin mitättömiä hahmoja ja mun mielestä ihan ansaitusti tässä he saavat vielä vähemmän ruutuaikaa ja thank god, mulla ei ole mitään, mulla ei ole yhtään ikävä näitä Carpenterin siskoksia, mikä oli edellisissä elokuvissa osissa 5 ja 6, eli mikä Jenna Ortega ja kuka se toinen nyt olikaan. Siis niin tämmöistä Gen Z porukkaa, että ainakaan tämmönen vanha äijä ei ainakaan.
ei ainakaan nyt kauheasti kaipaa heidän ongelmia tässä. Että niinku, tää on vähän niinku siivottu tätä pöytää tällä ja palautettu vanhoja sankareita. Ja mä olin siitä niinku ihan positiivisesti yllättynyt, että nimenomaan Neve Campbell saa tosi paljon ruutuaikaa siitä. Ja se oli jopa niinku sillain aika kypsästi käsitelty tätä, että hän on nyt vanhempi ja sitten niinku, hän on erittäin huolissaan tästä tyttärestään sitten, joka on samanikäinen nyt sitten, kun oli Neve Campbell silloin, kun eka Scream tuli sitten, että toistaako nyt sitten historia, niin kuin, alkaako se nyt uudestaan sitten kelautua? No kyllä se vähän niin kuin alkaa, eli oikeastaan elokuvan tehokkain kohtaus on heti tämä alkukohtaus, missä joku pari jotain mänttiä, semmoinen pariskunta on mennyt Scream-taloon, josta on tehty semmoinen joku Airbnb, tämmöinen niin kuin turistinähtävyys, että siellä on kaikkea niin kuin, tiedätkö, Scream-memorabilia ja tämmöinen joku robotti Scream-nukkekin on siinä semmoinen, joka seuraa katsetta tällä. Siinä oli itse asiassa aika hyvin rakennettuja tämmöisiä niin kuin hyytäviä kohtauksia, että Ghostface näkyy siellä ihan himmeinä siellä, tiedätkö, pimeässä jossain huoneen kulmassa tai siellä käytävällä. Tuli vähän mieleen Carpenterin Halloween, että niin kuin siinä oli selvästi otettu vähän mallia Carpenterin tai Dean Cundin tästä kuvaustyylistä sitten kyllä. Ja siis se toimii kyllä ja se oli muutenkin niinku semmoinen tyly kohtaus ja ehkä vähän jopa tarpeettomankin tyly, varsinkin tälle naispuoliselle henkilölle, joka on siinä uhri. Ja tämä nyt ei varmaan mikään spoileri ole, että alkukohtauksessa kuolee sitten pari ihmistä. Ja mä en tiedä, miten tämä alkukohtaus edes liittyy tähän loppuelokuvan juoneen. Se nyt vaan on vähän niinku James Bond-tyylinen slasher-alku sitten, että siinä vähän niin kuin asetetaan niin kuin elokuvan tone ja tunnelma siinä ja ymmärrän täysin hyvin, mutta juoneen se ei varsinaisesti liity yhtään miten. No, Neve Campbell on nyt sitten toisella nimellä, sillä on aviomies siinä ja tosiaan se tytär. Ja sitten se asuu uudessa paikkakunnalla, joku uusi kylä se oli, ei siis tämä Woodsboro, missä alkuperäiset murhat tapahtuu sitten. Ja se elelee siellä sitten tämmöistä tyypillistä milfi-elämää sitten, että käy jossain kahvilassa töissä ja näin. Ja eräänä päivänä sitten saa häiriintyneen puhelinsoiton, kun kuuluu jälleen kerran taas, hello Sydney. Mä olin sillä, voi jumalauta, taasko tää alkaa? No kyllä se alkaa. Tässä oli pieni twisti kuitenkin sitten siinä, että tämä murhaaja paljastaa kasvonsa heti siinä, kun se soittaa videopuheluja. Guess what? Vittu. Kukas siellä nyt onkaan? Se on piip. En paljasta tässä nyt, että kuka siellä ruudun toisella puolella, sen saatte itse katsoa siinä sitten. Ja Jumalan kautta New Campbell on sillain, Sidney Prescott, jumalauta taas se tapahtuu tällä ja kyllä se tapahtuu. Se alkaa heti, murhahommat alkaa ja sitten luullaan, että mikä oli ihan hyvä twisti, niin luullaan, että se saadaan heti kiinni sitten tämä Ghostface. Mutta kaikki, jotka ovat katsoneet Scream-elokuvia, niin tietävät, että ei sitä murhaajaa nyt ihan niin vaan kiinni saada sitten, että siellä on, no ei tääkään nyt varmaan mikään spoileri ole, yllätys, useampi Ghostface-äijä tai nainen sitten, niin niitä on liikkeellä siellä sitten, joo. No, sanotaan nyt ihan alkuun tällä, ennen kuin kun mä aloin nyt analysoimaan tätä, niin on kiva nähdä elokuvia elokuvateattereissa. Ja mun täytyy ilokseni todeta, että siis elokuvateatterisali, Plevona Iisen se sali, mä en tiedä montako sataa ihmistä sinne mahtuu, onko se 500 vai 400 paikkaa. Mutta kuitenkin oli kiva nähdä Iisen se sali melkein täynnä. Siis niin kun mä en muista, koska on noin paljon nähnyt porukkaa elokuvateatterisalissa. Ja oli ihan kiva nähdä, että siis suurin osa, mä näin, että siis nämä on jotain teinejä, suuri osa täällä. Ja siis se oli hyvin käyttäytyvää porukkaa, että niin kun jotenkin pystyy kollektiivisesti aistiin semmoisen niin kuin jännityksen, mikä siellä sitten yleisö ottaa. Ihan erilaista, kun kattelee tuossa saatana persehomeessa himassa näitä Blu-raylta, näitä leffoja, niin ihan eri tunnelmaa. Että siis pelkästään siitä voidaan antaa pari pistettä kyllä siitä. No ei paria, ei nyt sentään paria kyllä. Mutta siis ei tää niinku elokuvana tarjoa mun mielestä niinku yhtään mitään uutta pöytää. Että niinku nämä tutut jutut, että Ghostface tulee, Ghostface on taas ihan vitun kömpelö. Mun mielestä mä oikein pistin niinku merkille sen, että mun mielestä kaikki sen uhrit vetää ainakin 2 kertaa Ghostfacea turpaan. Että niinku, mä en tiedä minkälainen Terminaattori siellä on sisällä, mutta niinku aikuinen mies, poliisismies, lyö sitä 2 kertaa suoraan niin kuin nyrkillä keskellä nokkaa. Sitten lyödään pesäpallomailalla niin kuin, suoraan päähän. Myöhemmin lyödään
vaahtosammuttimella suoraan päähän, sitä ammutaan saakeli. Siis, Tää on niinku todellinen Terminaattori tää. Niinku, siis normaali ihminen, en mä tiedä, onko tätä ikinä lyöty päähän, mutta niinku, kun sä saat yhdenkin iskun päähän, niin siis se on jo sillä, että okei, et sä et niinku enää toista niinku kaipaa. Ai niin se kaatuu vielä näyteikkunankin läpi. Niinku, en mä tiedä, ootteko te ikinä näyteikkunaa paskaksi, mutta siellä vittu jos niitä lasinsiruja on, että menkää vaikka kieriin siihen lasinsiruihin sitten, niin katsokaa montako sataa sirua on perseessä kiinni, niin. Mutta mikään näistä ei pysäytä tätä Ghostfacea. Eli sama meno jatkuu kuin aikaisemmissa, että tää on ihan vitun tehokkaita nämä Ghostfaceit. Ja vaikka ne on vähän niin kuin tavallisia ihmisiä, niin se tekee näistä jotenkin epäuskottavia. Mutta toisaalta sanottakoon ne näin, että se vähän kuuluu tähän sarjaan, että en mä siitä voi antaa miinuspisteitä. Ja ihan niin kuin muissa slasher-elokuvissa ei olisi kestäviä tappajia. Totta kai on. Ja se on niinku genren trope. Ja näistä tropeista puheen ollen, musta vähän tuntui ja mä vähän olin yllättynyt siitä, että Kevin Williamson jotenkin maltto kyllä tämän viljelyn tästä näistä kaikista genren tropeista. Tässä oli vain yksi kohtaus, missä joku alkaa selittää näitä hahmoja. Sekin on vähän pakollinen ilmeisesti Scream-elokuvissa. Ja se oli tosi lyhyt. Se oli tosi lyhyt kohtaus ja mä en voi sanoa, että mä oon mikään Kevin Williamsonin tuotannon tietäjä, mutta sen mä voin sanoa, että tää tuntuu ainakin paljon kypsemmältä elokuvalta kuin sitten nämä aikaisemmat, mitä se on käsikirjoittanut. No tietysti aika on kulunut tässä paljon, että se saattaa helposti vaikuttaa siihen, kyllä. Tässä oli jonkun verran gorea, ei niin paljon kuin tässä edellisessä osassa, mutta tässä oli aika tyylikäs kohtaus, kun semmoinen tyyppi, mikä roikkuu, niin se suolistaa sen sillä, että suolet tippuu maahan, niin se oli ihan hienoa. Sitten yhden jätkän päähän lyötiin puukko sillä lailla, että se upposi kahvaa myöten päähän. Se oli hienoa. Mutta ehkä paras tappo tässä oli se, kun yksi henkilö pistetään sitten se oluthanan semmoiseen kahvaan. Tällainen pää lävistyy siihen ja sitten sen suusta alkaa pulppua verta ja olutta. Se on semmoinen tapa, millä mä haluan lähteä joskus sitten. Mutta kannattaako tää käydä katsoon sitten tää elokuva? Kyllä varmaan, jos sä oot aikaisemmista tykännyt, niin en mä usko, että tää on yhtään sen huonompi. Mutta taas toisaalta, niin kuin en mä aikaisemmista kauheasti tykännyt, niin hyvässä kuin pahassa tämä on tyypillinen Scream-elokuva, mutta kyllä mä annan tälle 3 tähteä. Annan 3 tähteä kyllä, että se tunnelma, elokuvateatterin tunnelma ja tällä, että jos mä 6:lle annoin kanssa 3 tähteä, niin kyllä tää ei ole niin koreinen, mutta tässä on vähemmän ärsyttäviä hahmoja ja tässä ei ole semmoista mielistelyä. Tää ei ole semmoista Gen Z-soopaa, vaan tää palaa vähän alkujuurille. Ja ehkä voisi jopa sanoa, että tää olisi ensimmäinen aito jatko-osa Screamille sitten, että jos mietitään, kaikki nämä poistetaan tässä välissä. No okei, kyllä tässä on semmosia, että se solmii aikaisempiin osiin näitä Screameja sitten, mutta niin, että ei sitä voi sanoa, että tämä on ensimmäinen aito jatko-osa tämän asian johdosta, mutta kuitenkin niin ihan hyvin varmaan tämä voisi katsoisi ensimmäisen Screamin ja sitten katsoisi tän, niin ei siinä nyt kauheasti menettäisi välistä mitään. Paitsi just niin kuin joku kommenteissa sanoi edellisen videoon noihin Scream 1, 2, 3, 4, 5, 6, en nyt muista mihinkään ja kuka sanoi, mutta että jos tykkää tämmöistä Scooby-Doo whodunit-meiningistä, niin silloin tää toimii ihan just hyvin, ihan samalla lailla kuin edelliset osat. 3 tähteä minulta ja pieni plussa tuli nyt tästä elokuvateatterikokemuksesta kyllä sitten. Ja sitten mennään niihin spoilereihin. Naksutetaan sormia nyt varmasti kunnolla, että nekin, jotka ei katsele kuvaa, niin varmasti kuuli, että nyt alkaa spoilerit. Joo. Tosiaan se alkukohtaus ei mun mielestä liittynyt yhtään mihinkään. Ja sitten heti tässä, kun New Campbell esitellään, niin pedataan tää murhaa ja sitten se tulee se kahvila ja se vittu, joo vittu, anna kahvia tällä. Se on heti tämmönen pahiksen näköinen äijä. Ja sen jälkeen tulee se videopuhelu, ja sitten paljastuu, että ei vittu, Matthew Lillard on palannut ensimmäisestä Screamista. Mä otan, ei juman kautta, tää on ihan mahtavaa kyllä. Matthew Lillard, no niin vittu Sydney, guess who's back? Vittu, alkaa räkättää siihen videopuheluun tällä, ja mä olin sitä, joo, morjes. Ja se on naama on sellainen viilelty tällä, mutta kyllä se selvästi on Matthew Lillard, ja sinne alkaa selvittää. Ja sitten no tää menee aika nopeasti, kun tää on esitelty nämä
tiedätkö, niin kuin tropit siinä, näin, kuka on kuka, niin aika nopeasti menee siihen slashaukseen, että siinä oli sitten koulukohtaus, eli siellä koulussa se käy ensimmäisen tappamassa. Siinä tuli just se suolistuskohtaus, mikä kerroinkin just, että semmoinen muija roikkuu otteessa näytelmän valjaissa siinä ja sitten se yhtäkkiä menee valot pois ja sitten Ghostface tulee viiltelee sitä ja sitten se, niin kuin, se keinuu siinä ja sitten Ghostface on tällä nostaa puukon ja se tulee sieltä kuin, niin kuin käskystä siihen, niin kuin suoraan siihen puukkoon. Se puukko viiltää sen mahan auki, suolet tippuu alas. Se oli niin kuin, jes, tää oli hyvä. Tuossa oli tekemisen meininkiä kyllä. Ja sitten se hyökkää sinne New Campbellin käyppään, jossa on sitten se on piilossa siellä ullakolla ja sitten se poliisismies, joka on sitten New Campbellin mies, niin se ei mahda mitään, se ottaa turpaan Ghostfacella ja sitten tulee tappelu. Sitten käykin yllättävästi niin, että kun Scream Ghostface murhaaja on siinä pihalla sitten, viimeistä viedään kun ne tappelee siinä, niin sitten se menee autotielle, se tönästään siihen. Sieltä sellainen citymaasturi ajaa täysillä sen Ghostfacein yli ja sitten se oli mun mielestä elokuva ehkä paras kohtaus siellä. Auto kurvaa siihen ja sitten ovi aukeaa ja sieltä tulee Gale Weathers. Se on sitä, mitä se sanoi jotain? Okay, I got that motherfucker tai jotain semmoista sanoi siihen. Joo, se oli ihan hyvä, ihan hauska ja tämmönen niinku itseironinen niinku, tiiäksä, vähän niinku Gale Weathers on nyt tämmönen niinku Arnold Schwarzenegger-tyylinen one-liner ja laukuva tämmönen uutisnainen. Ja hänen mukanaan on sitten nämä justiin tää Chad ja sitten Mindy, eli edellisistä osista. Ne on sen niinku kamera-assistentteja, joku haastatteluassistentti ja sitten kuvaaja on sitten tämä mies sitten. Ja ne oli ne jotenkin pakolliset hahmot, jotka pitää sitoa se edellinen NS-trilogia sitten tähän. Ja se vähän tuntuu, että vähän päälle liimattuja hahmoja. Olisiko se ollut sillä, että Kevin Williamson ei ole edes tykännyt niin kuin lisätä niitä tähän. Menee ja tiedä, I don't know. Niin sitten se paljastuu se murha ja se vedetään se huppu yli ja sitten New Campbellta, vittu se on se Carl sieltä saattaa kahvilasta ja New Campbellta, ei se voi olla tää, että kato kun se on soittanut toi Stu haudan takaa, on soittanut videopuhelua, että kyllä ne on pakko olla, tiiäksä, lisääkin näitä Ghostfaceja jossain. No siitä sitten poliisit tietenkin luulee, että asia on case closed, se on siinä, mutta sitten vaan Gale Weathers ja sitten tämä New Campbell sitten selvittää sitten tätä murhamysteeriota siinä. Sitten tuli, en mä nyt kaikkia tapahtumia tässä kerron, mutta lopulta ne menee sitten haastatteluun, että tosiaan Sidney antaa tälle Galelle sitten haastatteluun televisiossa ja sitten ne tekee sen haastattelun sen takia, että se toi Stu taas soittaisi sen videopuhelun ja kyllähän se sitten soittaakin ja se sanoo, että vaikka on tää ulkona liikkumiskielto, niin sun tytär on täällä baarissa ja mä menen katsoa tappaan sen nyt. Ja siitä tulee sitten se baarissa tapahtuva slashauskohtaus, että siinä on tää, mikä se hahmon nimi oli, toi Isabel, eli se toi New Campbellin tytär, niin se on siellä baarissa ja parin uuden kaveri, mukaan lukien tää Chad ja Mindy on siellä baarissa sitten ja siinä se alkaa tappaa siellä baarissa tätä väkeä ja siinä oli tosiaan tää kohtaus, kun yhden jätkän pää pistettiin sitä oluthanasta läpi ja sieltä tuli olutta pulppu sieltä suusta. Se oli semmonen, mistä mä tykkäsin kyllä. Mikähän siinä on, joka vitun Screamissä niin on, vittu nämä poliisivoimat on ihan munattomia, ne ei pysty mitään tekemään. Miksi siellä on ulkona liikkumiskielto siinä kylässä? Ja monikohan oikeasti noudattaisi ulkona liikkumiskieltoa, jos poliisit sanoisivat, että joo, että siellä on se murhaaja, älkää menkö ulos. Niin ei varmaan kukaan, mutta tässä kaupungissa kaikki noudattaa sitä. Kukaan ei ole missään, kukaan ei huomaa, jos siellä juostaan kadulla ja kiljutaan ja paiskotaan ikkunoita paskaksi tällä. Kukaan ei huomaa mitään. Ja myöskään, niin kuin, minkä takia poliisit ei tee mitään. Niin Oletteko sitä ikinä katsonut, niin kuin, teksä, jos epäillään, että jossain on sarjamurhaaja, tiedetään, että se on jossain alueella, niin silloin tapahtuu semmoinen ilmiö nimeltä manhunt. Eli siellä vittu tosiaan kaikki kytät on niin kuin, ihan joka paikkaa etsimässä tällä. Ja vittu, sä et ainakaan siellä niin kuin, pysty jahtaan ketään. Niin kuin. Kyllä mä luulen, että niin kuin, tässä kestää vittu 12 tuntia varmaan, niin Ghostface olisi kiinni, jos poliisit vaan edes yrittäisi mitään. Mutta nämä poliisit ei todellakaan yritä yhtään mitään. Sen sijaan Ghostface pääsee niinku riehuun ensin siellä baarissa ihan ilman mitään rajoitteita ja sitten siellä kylän pääkadulla, säkin mä en muista mikä sen kylän nimi on, mutta ei se mitään.
kylän pääkalloa, jossa se niinku kaatuu sitä yhdestä näyteikkunasta läpi sitten. Niin, ja tässä oli vielä se juonin käänne, kun se epäili sitten tää Isabelle, että sen poikaystävä on tää Ghostface, kun sillä oli joku semmonen tietokone, että se on niinku yrittänyt AIlla tehdä Stuuta omasta itsestään. Tämä oli niin red herring, että siinä että kaikki varmaan Kevin Williamson oletti, että okei, kaikki katsojat varmaan luulee, että se on kyllä toisen murhaaja. No ei todellakaan ollut kyllä. Sen kyllä näki jo miljoonan kilsan päällä. Ja jos olet aikaisemmin tykännyt tästä whodunit-meiningistä, niin siis mä takaan, että ei voi kyllä arvata. Siis se on niin random juttu, se paljastuu se, kuka se Ghostface on. Ja siis okei, nyt mä kerron sen teille, koska tää on spoileriosuus. Se Ghostface on siis naapurin semmonen kotiäiti, joka oli saanut voimaa Sidney Prescottin kirjasta, kun se oli kirjoittanut kirjan siitä Scream-tapahtumista. Se oli voimaantunut sitä niin paljon, että se oli tappanut oman aviomiehensä. Ja sitten oli surullinen, kun se joutuu elämään sen poikansa kanssa. Joten se poika on yksi näistä uhreista, joka siellä baarissa kuolee. Se on sitten plussana päässyt tappaan myös poikansa. Ja se motiivi oli tähän se, että se naapurin äiti oli sit tosi pettynyt tähän New Campbelliin, koska se oli muuttanut vähän niin kuin under the radar, niin se oli etsinyt hänet käsiinsä sitten. Ja nyt saatat kysyä, että no miten sitten tämä Stu, niin onko se tässä oikeasti? Ei suinkaan, koska tämän kotiäidin kanssamurhaajakumppani oli sitten, siis paitsi se Carl, joka kuoli, mutta sitten tämä mielisairaala, joku tämmöinen laitoshoitaja siinä sitten, joka ne käy aikaisemmin haastattelemassa sitä, niin. Ja se oli kuulemma Googlen AI-asiantuntija ollut aikaisemmin ja se oli tutkinut niinku tekoälyllä tämmöistä kuvamanipulaatiota. Sitten jostain syystä se oli vaihtanut duunia niinku Googlelta sitten ja mennyt mielisairaalahoitajaksi sitten. Ja siellä se oli tavannut tämän kotiäidin, koska se oli ollut aikaisemmin potilaana siellä ja myös tämä Carl oli ollut siellä potilaana. Tää oli mä olin sieltä, voi saakka. No niin, tulipa siitä oikein story sitten, että kuinka kaukaa voi hakea tätä, mutta tavallaan, siis hei, tää ei välttämättä edes haukkuu, siis kyllä mä nauroin. Mä ihan ääneen nauroin pari kertaa siinä kun tuli tää paljastus siinä. Ja siis tää taustalla kun ajatellaan, niin siis se määrä hakkaamista ja tappelua ja tällainen, niin miten se muija ottaa, niin siis tää on vahvin kotiäiti kyllä ehdottomasti koskaan. Siis se ei puto. Siis lopussa sitä puukotetaan, sitä hakataan vaahtosammittelua, sitä puukotetaan. Ensin vaahtosammittellaan naamaa, sitten nyrkillä vaikka kuinka monta kertaa, sitten sitä puukotetaan saatana mahaa, silti se tappelee vielä. Se käyttää semmosia MMA-otteita vielä, semmosia polvipotkuja ja tämmösiä. Sitten se häviää, siis okei, se taisi olla se puukotus siinä lopussa, se puukottaa sitä varmasti 10 kertaa mahaa sitä autotallin ovea vastaan ja sitten se kaatuu siihen ja sitten se tulee se tytär siihen, että hei, oot sä kunnossa tällä. Ja siis vittu sekunti. Siellä kuluu sekunti, kun ne ei katso sitä ruumista, mikä on vittu. Jos joku makaisi tossa joku makaisi tässä siellä, missä kamera on. Ja mä olisin että hei, ootko sä kunnossa tällä. Ja sitten katsoisi näin. Ja se olisi hävinnyt siitä. Vittu ufot on käynyt täällä. Vittu Star Trek on teleportannut tän. Vittu, ei kukaan ei liikkuisi nopeasti, varsinkin kun sitä on puukotettu. Ei vittu, sitä puukotettiin ensin ja sitten se ampui sitä. Ja tässä oli hieno opetus se, että se äiti sanoi tyttärelle, että muista aina ampua päähän. Muista aina ampua vielä päähän, että kun sä ammut jotain, niin ammu sitä vielä päähän. Se on slasher-kontekstissa ihan varteen otettava huomio kyllä, mutta en mä tiedä, onko se oikeassa elämässä semmoinen oppi, minkä sä välttämättä haluat jälkipolville kertoa sitten. Muista vielä, kun ammut jotain, niin ammu häntä vielä päähän sitten. Sitten oli ihan mahtava siis tää Ghostface, se vaan tulee ja sitten get this, äiti ja tytär lopussa, niin molemmilla on aseet tällään, se on Ghostface, se muija tulee, vittu mä tapan teet, täällä tulee,
molemmat ampuu sitä monta kertaa päähän. Siis se on niin kuin tällainen, nyt kun luoteja räjähtelee sen naamassa, siis se niin kuin naama räjähtää irti, ihan oikeasti. Se on niin kuin naama, siis sillä ei ole naamaa enää, se näkyy joku pääkallo, tiedätkö, sit se kaatuu maahan. Siis olisi ollut ihan mahtavaa, sieltä olisi paljastunut niin semmoinen Terminator endoskeleton. Niin siis se ei ole oikeasti enää ihminen, vaan se on niin oikeasti kone. Niin. Se oli niin kuin, ja siis tossa mä nauroin ääneen, tiedätkö? Mä varmaan häirittin niin paljon muita katsojia kyllä, kun mä nauroin ääneen tässä, että täällä on joku sekopää setämies. Että antakaa, että tää on ihan järkyttävää, tiedätkö, ne teinitytöt siinä varmaan ajattelivat, että tää on järkyttävintä, mitä on ikinä nähnyt, että hullu setämies, pitkinen hiuksinen, vaan nauraa, hohottaa tuossa saatana kuin vähän mieli. Että varmasti joku Psycho from Texas tullut tänne kattelee kyllä. He saattavat olla kyllä oikeassa. Oli muuten kiva, siis iSensessä, se on 4K-projektori, niin on helvetin hyvän näköistä kuvaa kyllä. Siis, kyllä siinä on mun mielestä se vissi ero, kyllä kun kattelee sitä 4K-projektorilta tai sitten tavallisesta. Mä tätä kirosin silloin, kun mä sen One Battle After Another kävin katsoa, että saatana, miksi en mennyt iSenseen katsoa. Ne sais kyllä niitä 4K-projektoreita muihinkin saliin kyllä pistää sitten, kun täällä Tampereella, kun sitten tohon vaan siihen lippulaivasaliin kyllä. Sali oli ihan täynnä, että kyllä oli positiivista nähdä, niin kuin sanoin. Ja sitten trailereita oli siinä oli Blumhousen mummy, sitten joku tyttöystävä kauhu, että rakastatko häntä tai joku semmoinen, en muista sen nimeä. Molemmat näytti, no just tämmöiseltä nykykauhulta sitten. Mutta sitten mistä mä tykkäsin kyllä, että eikö se ollut Ridley Scottin elokuvaan tämä Operaatio Ave Maria, eli Hail Mary, missä on toi Ryan Gosling. Niin se on science fiction elokuvassa. Ja se itse asiassa näytti siis, mun mielestä tosi freesiä nähdä science fiction elokuva, missä ei ole taistelemista. Näytti hyvältä. Se on niinku, vittu Ryan Gosling on ulkoavaruudessa tekemässä jotain operaatioa, joka käynnistää auringon uudestaan. Ja sit yllättäen se niinku joku Venukselta vissiin tulee joku UFO-äijä kanssa auttaa sitä siinä. Okei, hei, mä ihan varmasti tulee, tää tulee kyllä katsottua. Sitten oli Mandalorian ja Grogu-traileri sitten, että tietysti oikealla käsittelytavalla tämä Mandalorian ja Grogu, niin varmaan voisi olla aika hauska tämmönen pulp-seikkailu kyllä. Mun on vaikea sanoa tässä trailerista mitään. Tää oli just tätä CGI-huttu-taistelua kyllä, mutta mun mielestä jotenkin on kivan näköinen se Mandalorian ja Grogu, se tapa miten se juliste on kirjoitettu, tai se niin nimi on kirjoitettu. Se niin näyttää niin kuin Pulp-sarjakuvalta, just oikealla tavalla. Ja no, saa nyt nähdä, tuleeko se katsottua siinä sitten. Mä tykkäsin kyllä niin kuin Mandalorian season 1 ja 2, mä en ole todellakaan nähnyt, eikös niitä 4 seasonia on, niin en ole niitä nähnyt. Että. Mutta 1 ja 2 on tosi hyvä ja se musiikki on ihan loistava kyllä. Ehkä täytyy katsoa, ehkä ei. Jep, mutta siinä vähän Scream 7 juttua siinä sitten, että toivottavasti saitte jotain irti tästä arvostelusta ja toivottavasti nyt teitä ei haitannut kauheasti, että Apassi nyt ei päässyt, mutta tää nyt oli valitettavaa ja Apassiakin harmitti sitten, että ei se nyt onnistu sitten. Mutta kyllä se varmaan ei nyt Apassia nyt, mä en tiedä, se olisi varmaan ollut ihan samaa mieltä tästä leffasta kuin mäkin sitten, mutta on se hauskempaa käydä tuolla yhdessä katsomista. Siinä voi sitten niinku heti kommentoida, että mikä oli hyvää ja mikä oli huonoa ja tällä, mutta se on vähän yksin tylsää sitten niinku mennä tällä ja paljon hauskempaa tehdä myös video sitten sillä, mutta tämä oli nyt tässä tällä kertaa ja näin ja katsotaan seuraavassa videossa sitten uusia juttuja sitten. Ehkä seuraavaksi sitten Scary Movie vähän samantyylisenä operaationa sitten kyllä. Ai. Kiitoksia ja moro. Oi vitsi, Scary Movie. Ai saakeli.